Saa nähdä tämän mun 5 laukasta makkulta ja sitten 5 pystöstä. Joo, katsotaanpa. Saatana on se äsken. Heinäsirkko. Vittu tästä mitään tulla säskeä, niin saatanasti. No, 5 on ammuttu. Alusta pitää olla erilaisempi. Saatana käpy kyynärpäin. Kaiken lisäksi tämä on 75 metriä, pitäisi olla 100 metrin rata. Joo, kyllä minä olen oma solumuun vihalla, ettei betonin päältä ole tuo telttapatjan jalake. Ja päin vittu. Silloin satana, kun on siellä 7, 9, 7, 6. Tuo viimeinen meni vittu. Niinpä laitan patroja mun 5 laukasta makkulta uudestaan. Ne on merkittynyt reijät mitä tulee. Ja sääskiä on niin saatanasta. Ei täällä pysty ampumaan niin sääskit haittaa. No, tämä olikin kokeilu. Nää kertaa Adolfiasta uimassa tossa. Reväsjärvessä. Huonomasti meni. 8, 4, 6, 8. No nyt meni paremmin kyllä. Toinen meni vääneeksi. Paikka! Mene mulle. Ei sitä. Hae! Paikka! Paikka ei! Noni, hae! Aatana on taas virta. Hyvä. Tuu tänne. Tuo mulle. Oh, hyvä. Hyvä.